yksi kattaa, kaksi kattaa. Musta multa. Riittää, riittää! Multaa sulla on kompostori täynnä. Musta, sillä on päässä. Yksi kattaa, kaksi kattaa. Muuta sitten ei tarvitakaan. Muista Biolan. Tupakoinnin lopettaminen ei ole helppoa. Jos olet tosissasi, lääkäri voi auttaa. Meiltä saat elämäsi perushankintojen lisäksi rahoitusta myös hieman erikoisempia ostoksia varten. Ja takaisinmaksun turvaksi voit ottaa suomalaisen lainaturvan. Sen saa Säästöpankista. Lainaan kuin lainaa. Tervetuloa juttelemaan. Enemmän kokoa, enemmän täytettä, enemmän iloa pizzasta. Tää on hyvä. Grandiosa! Nikotinell imeskelytabletti 1 ja 2 mg vahvuisena. Hyvän makuinen mint imeskelytabletti. Nikotinell. Hallitse tupakan himosi.